Digitalisaation rajattomat mahdollisuudet mukautuvat työn ja vapaa-ajan vaatimuksiin heti aamusta alkaen. Ajantasaisella ja kattavalla tietoturvalla laitteiden käyttö on huoletonta. Monipuolisilla palveluilla sisältöjen ja aikataulujen hallinta on helppoa ja joustavaa. Nykyaikaiset viestintäratkaisut mahdollistavat tehokkaan työskentelyn ajasta ja paikasta riippumatta. Puhelimen tilatietoja hyödyntämällä voit parantaa tavoitettavuutta. Kattava ja laadukas verkko sekä helposti ladattavat sovellukset tekevät liikkumisesta sujuvaa. Myös maksaminen on vaivatonta. Nopeilla yhteyksillä pääset tärkeisiin tietoihin käsiksi kaikkialla ja olet tavoitettavissa aina kun haluat. Digitalisaatio luo uusia mahdollisuuksia työn tekemiseen. Viestintä on sujuvaa ja tiedon jakaminen nopeaa. Esimerkiksi kaupan tiedot voidaan tallentaa suoraan järjestelmään, jolloin tilaus saadaan saman tien eteenpäin. Tehokkaassa ja uudenaikaisessa työympäristössä työasemien päivitykset hoituvat automaattisesti, työntekoa häiritsemättä. Aikaa ja kustannuksia säästyy, kun tapaamisia voi hoitaa myös virtuaalisesti. Älypuhelin on kriittinen työväline ja sisältöjen säilyminen on varmistettava myös vahinkojen sattuessa. Mobiililaitteet ja sovellukset kulkevat aina mukanasi niin työssä kuin vapaa-ajalla. Kun digitalisaatio mukautuu saumattomasti elämääsi, voit keskittyä sinulle tärkeisiin asioihin.